tosiaan tuossa viime viikon sunnuntaina saman tien kun sain sen tärkeän reenin siinä otettua, niin pamahdinkin sitten kipeäksi siinä oikein kunnolla ja nyt sitten odotellaan lauantai-aamua, että miltä tilanne näyttää, että uskalletaanko huomenna nostaa täysiä. Se nähdään huomenna. Kamera tunnistaa sut pieneksi vauvaksi. Onko sulla joku appi siellä? Ei, kun se tunnistaa sut, että sä oot infant. On. Nyt kun sä oot tässä Onko se heti kun mä näen viikset tällä? En mä tiedä. Se tunnistaa jotenkin silmästä, että sä oot tommonen pikkuvauva. Niin. Nyt kun sä oot Subjunioreja. Ikuisesti nuori. Niin ja. Nyt kun sä oot tässä tajakkaa silmäillyt, niin onko siitä mihinkään? Mä en tiedä, pitää vähän katsoa. Kai sä nyt enemmän nostat. Tehdäänkö sellainen ylläri, että toiseen nostoon 20? Alkaa vähän jännittää tuossa. Mä kuolisin. Se olisi ihan hyvä tommonen 50 kilon korotus. Ei se paha. Näytää, että oot mies. Niin jo. Onpa käynyt käsiin. No niin, nyt ollaan täällä Nääshallilla ja tosiaan ikäväkseni joutui toteen, että viime sunnuntaina tuli vähän kipeäksi ja nyt tosiaan tässä odotellaan vähän, kun aletaan lämmitteleen, että uskaltaako nostaa täysiä vai joutuuko pelaamaan varmaan päälle, mutta se selviää sitten kohta. Se voittaa sun. Leikataan pariin.
Seuraava ja viimeinen rauha. Nokian kovin penaaja mitalli kaulassa. Infant. Tuli pieni inflaatio tai jotain, kun ensin... Niin sulla oli hopea kaulassa, mutta mä sun valmentajana huusin täältä, että ei se kuulu noin mennä, että sä olit painavampi. Niin on, mutta Ja nyt se on vaan pronssi. se on vaan pronssi. Mut hei, ikuinen nelonen. Nyt Kirkastui kolmoseksi. Kirkastui. Huomaako tää ilme? Oikein kirkas ilme. Ei, hyvä oli. Hyvät oli kisat. Ja nehän meni vähän yli odotusta. No meni. Ja se pääasia, ettei tarvitse sulle kebabia. No se on kyllä ihan totta. Mitäs mieltä Julli on Saken suorittamisesta? Hemmetin kova. Mä ajattelin, että 6-7 olisi ollut sen toisen noston perusteella aika lailla semmonen tappirauto, mutta kaveri yllätti ja siihen jäi vielä vaan varaa. Mä huusin teille, että 65-70. Kukaan ei vastannut mitään. Niin No ei kukaan. Likat sanoi, että 70. Siksi mä kävinkin katon läpi. Niin. Ja Aina naisia täytyy kuunnella. Kyllä se Mä veikkaan, että tulee samaan aikaan. sitten Juhan diettinurkka, terveelliset rasvat. Terveelliset rasvat. Makrot kunnossa. Niin no, tää puhdistaa suoniston. Suomiston ja Suomiston.